Hivut oikein se auto. Niin. Tämä on tältä toiselta. Kyllä. Sä oot ajanut sillä, että oikein punaisena on tullut. Niin. Otetaan nyt. Lähtikö se ihan vaan? Näin. Moottorissa ei ole öljyä yhtään. Pitää panna tiputtamaan. Pannaan vähän se aikoihin. Amerikkalaisia pyöriä ei voi pannakaan käymään, kun on näin paljon kahtoja. Se alkaa olla. Ei lähde. Ei, Voidaan katsoa vähän aikaa ei, mutta yksi amerikkalaiset kulkee kato aina jakku auki ja rohkeena, että se pärähtää. Tuo ylhäällä. Kylmä. Mestari tuo. Semmoinen, joka osaa vähän. Laiskasti nousee. Kansi kuumensin punaiseksi ja se pehmeäksi. En mä tiedä, siellä ei varmaan ole ihan. Sähköjohtojen lukumäärään verrattuna tämän päivän pommo. Siellä menee tällainen. Tässä on tämmöisiä ikäväkin ongelmia, mutta ei sitten Sen verran vapaa. Ja luokkaa ei ole jo siellä harhaan kivessä. Siinä on se yhteinen. Mä en oo siinä kanssa saanut käännettyä sitä. Silloin kun mä sen sain valmiiksi, niin mä sain sen käyntiin, mutta siinä se sellainen käynnistysketju pyörii hiljauksia, että se pitää saada, niin voi tehdä sellainen käyntiin, niin se pitää saada paikalla. Ja sitten kun mä koitin se vähän löyhdyttää, se pitää purkaa aika paljon, että se on löyhdytettyä sitä. Ja sitten hirveän läppimään. Se on niin työllä saatana käydä.